Hep, hep, hop. Hep! Hep! Kerkesinkö tiedä? Hep, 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 hep. Tikalov 2 joined the match. Mitä? Janne rupes 2 pohjaimella pullaa yhtä aikaa. No en vituussa. Leave Matt, mitä vittua tämä tekee oikeesti? Painot sopimaan nappia siihen. Sorry, no problem. Ja tein maalin! Mitä vittua? Vittu mitä yksin puhelua. Sori. Jannen toinen persona. Tikalov siinä. Voi vittu. Mä en tiedä yhtään mistä tuo tapahtui. Ai voi. Vittu! Ei vittu. Hei, nyt se teki sen taas. Ei vittu mitään paskaa. Sorry, no problem, yes. Siis mitä vittua tämä yrittää tämä? Ei kun se teki taas sen. Sä painele siellä. En minä paina mitään. Mulla vaan... En minä tajuu. No problem. En mä paina mitään tuossa. Ei helvetti. Maa Anteeksi. sattuu nauraa niin satanas. Hei, käydäänkö mine-menussa tämän jälkeen? Haetaan Joo. Vai pystyttekö te invitoimaan Nipsun tähän? Mä en ainakaan edes osaa. Panna starttia.